jossa naisten olympiaturnauksessa tapahtui. Naisten jääkiekkoturnauksessa pelattiin sunnuntain herkkupalana Derby de Asia, Kiina-Japani. Maalien makuun päästään erän lopulla. Akane Hosoyamada vie Japanin 1-0 joukkoon. Laukaukselle ja näin heilahtaa kiekko yläkulmaan. On pahan kaunis kuti ja Japani siirtyy avauserän lopussa johtoon. Ylivoima osumalla ja se on kyllä... Kiinan tasoitus tulee kolmannessa erässä. Madison Wu pääsee supimaan maalin edestä kiekon tyhjää Japanin maaliin. Voi että sentään, Wu pääsee lyömään tolpalta sisään. Madison Wu. Lopulta huipputasaisessa ottelussa päädytään jatkoajan jälkeen hakemaan ratkaisua voittomaali kisasta. Siellä isäntämaan Hannah Miller on kisan ainoa maalintekijä ja näin Kiinalle makia maahan täydeltä 2-1 voitolla Japanista. Kone ei saa ja Kimberly Newell 5 torjuntaa, kaikki rankkarit kiinni. Toisessa ottelussa USA pöllyttää Sveitsiä oikein olan takaa. Hillary Knight avaa jenkkien ketsuppipullon. Ja tässä syntyy jo 3-0 saman naisen toimesta. Tässä on puolestaan Hillary Knight, siinä on sitten jo laukauksen makua. Knight tekee ottelun toisen maalinsa ja sieltä lähtee nyt, sanotaanko kohtalainen rannari, ihan laidan vierestä. Amanda Kessel tällää avauserän lopulla taukotilanteeksi 5-0. Lopulta rysää. 5-0, tyrmäävät lukemat ensimmäiseen erään. Vauhdikas yhdysvaltalaisryhmä naputtelee toiseen erään 2 maalia lisää ja pelin lopussa Danielle Cameronesi tyylittelee maalin edestä USA-voittolukemiksi 8-0.